Royale. Olisi hyvä saada helo. Gas is closing in. Vaan. Proceed to the safe zone. Heads up, mate. Cash drop inbound. Secure the cargo. Ei ollut muuten kampuskaan tilannus. Siellä on sit kaveri. Saputtiin samalle. Tää on eri tiimi. Liukutaan vaan yhdessä. Noniin, hyvä. Okei, se kämppii. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Mä sain kräkättyä sen. Mä yllä takapuolelle. Hyvä. Gas is inbound. Marking new strike. Hyvä. Okei. Okay. Kova. Here's the airstrike target. Tos näkyy. Noin. Easy peasy, Max Lemon Squeezy, sanonpa vaan hiukkaa tuolla. Mulla on precisioni nyt. Nyt ne menee sotimaan keskenään. Mä droppaan sulle hei vähän massiin. Siinä on paljon kattoja. Ei vittu, se on siinä. Hyvä. Se on sun luono äijä. Allied precision airstrike incoming. Pisi precision jo itteni päälle. Joo. Nice. Yes. Tuolta ostettiin kaveri takasi taas. Joo, se pomppii täältä kautta. Confirming location. 3 tiimi, 6 playeri. Miss. Vaipasin tähän yhden tiimin, 2-2, mä en tiedä missä ne on. Etu meille, se on isossa talossa, toivottavasti etu tulee meille. Okei, okay. Oi, suoraan eteenpäin. Isossa talossa, joo. Ota. Mä selffaan. Thanks, mä hyppään alas. Enemy is still alive, repeat, enemy still alive. We're in the line of fire here. Mä menen tonne. Destination here. Mä kuolen. Mistä ne on, tiedätkö yhtään? Suoraan edessä on tuolla pömpeleillä ainakin yksi. Pystykö? Oi, oikealla! Tuolla. Vittu. Se on siellä. Okei, okay, saat tän. Se toinen tulee sieltä metiköstä. Pulua ja se on kaasus, Vasemmalla, mun mielestä. Okei. Okay. Nyt. Gas is moving in. New safe. Muista, sulla on nasset. Oota, et se tulee vaan. Kyllä! Kyllä! Tu kolmas! Jumalauta! 10 ja 7. Kerrankin hei!